Huomenta vaan tiistai-aamuun. Siinä kissat oli sovussa syömässä ja nyt vähän siellä mietitään, että kumpi käy siihen korriin, mikä on siinä lipaston päällä. Mirri on siihen männyt, mutta Tape istuu vieressä ja yrittää vissiin vähän niin kuin hiilostaa Mirriä pois siitä. Mut joo, tiistai-aamu ja eilenhän aloitettiin sitä puuhommaa ja onneksi ei tänään tarvitse tehdä sitä. Ei kukaan kerkeä avukskaan, niin on kyllä sen verran kippeenä nyt tänä aamuna, että huhhuh. Vaikka enpä juuri muuta tehnyt, kun käytin sitä koneetta siinä, mutta tulla siinä semmoista vähän kaiken näköistä muutakin oheistoimintaa ja kippeeksi teki. Arvattavissaan se olikin, mutta en arvannut, että näin kippeeksi. No, siinä tehtiin eilen niitä puita ja vähän harjoittelu vähän se oli ja nyt pitää vielä selvitellä sitä kulettimen nopeushommaa. Me varmaan soitan tuonne Palaksille suoraan tänään, jos me tavoitan jonkun sieltä puhelimen päähän. Se on aika vaikea. Sen nyt saap silleen, kun laittaa jyrkempää sen kuljettimen siihen kärrin päälle, niin ehkä aika lähelle sitä kärrin keskikohtaa. Mutta ei minulla kyllä missään aikaisemmissa koneissa noin hias ollut se kuljetin Palaksin koneessa. Et tuossahan ei ole sitä nopeava säätöä, mutta minun mielestä sen pitäisi kyllä olla ihan jonkun verran nopeampi niin kuin vakiona. Että se olisi sitten se, että siitä ei pysty säätämään mihinkään suuntaan. Kun siinä Pro Plus-mallissa olisi ollut se säätö. Mutta jääpi nähtäväksi. Kahtelin tuosta on YouTubesta melkein kaikki videot, mitä olen löytänyt, niin olen kahtanut tuosta koneesta. Näyttäisi siellä ainakin osassa olevan niin ihan yhtä hias liikkumaan tuo. Et onko se nyt jostain syystä sitten tehty tuommoiseksi, en tiedä. Mutta pitää sitä selvitellä. Aamulla tuossa ensimmäisen kerran menin tuohon pihalle ja vääntäyvyin sinne ja vähän kävelemään. Olin kyllä järkyttynyt mitä on tapahtunut yöaikana. En kyllä odottanut yhtään tuommoista. Eilen jätettiin ne koneet siihen ja minä nostelin tavarat pois sieltä maasta, mitä siinä nyt oli tukkisaksia ja muita. Yöllä tai eilen illalla jo sato räntää ja sehän eilen loppupäivää kohti, niin se pehmentyi se piha silleen, että se ei enää ollut oikeastaan liukas. Et ei nuilla ollut olennaista kenkiä siellä eikä terolla. Mut minulla oli koko päivä ihan varmuuden vuoksi. Mut olen kyllä ihmeessä ja minä nyt tässä aamuaikana käynyt monta kertaa tuossa pihalla ja tutkinut asiaa ja suorittanut teknistä tutkintaa tapahtumapaikalla ja minun mielestä se nyt on aika lähellä ratkaisua se tilanne, mitä siinä on tapahtunut yöllä. Mutta en odottanut kyllä tuommoista näkyvää aamulla, kun menen pihalle. Otetaan tuosta noin kuitenkin nunastakin. Huhhuh, sanon minä. On kyllä hirveä. Joo, siis ei voi sanoa kuvailla miten kippeä. On se vaan yritettävä liikkua.
Tämän näköistä on täällä. On se jotain rannan lumaisekaasta. Sataan. Missä jelääkiä? Ai. Joo, eli tapahtumat on tapahtunut tässä. Eli siinä vielä muut oli lähtenyt jo pois. Nostin tuota kuljetinta niin pystympää asentoa. Ja mallailin tuota kärjiä tuohon alle. Ja, että pääseekö sille sinne keskikohtaan kärjiä, miten, missä asennossa. Tämähän nyt on silleen, että tämähän on paljon alempana kuin tuo kohta. Ei oikein tässä kamerassa näy, mutta ja päivähän päättyi silleen eilen, kun me olin sitä mallaillut. Me jätin traktorin tuohon kohdalle. Kärri oli ihan suoraan tänne päin. Tuossa alla. Silleen, että tuo kuljettimen alarana oli hyvin lähellä tuota kärrin laitaa. Nyt se on sitten tuolla. Niin mitä ihmettä täällä on tapahtunut yöaikana. Nyt alkaa vissi olla nää todisteet hävinnyt tästä. Ja kyllähän siinä silleen on käynyt. Sieltä se nyt on selvitellyt. Niin tuossa alla näkyy vielä pikkusen jälkeen. Eli se kärri on luistanut tuosta yllältä tänne. Se oli jotakuinkin. Varmaan noilla kohdilla oli nuo kärrinpyörät. Eli se on 2,5-3 metriä luistanut tuonne päin. Onneksi ei ollut kettää siinä tuolla alapuolella silloin, kun se lähti tuo kärri tuosta. Siinä olisi voinut tapahtua vaikka mitään vahinkoa. Kai tää olisi ollut myös liukas silloin, kun mennään jätin tähän. Eli. Ja ei ole ihan törmännyt tuohon aitan kulmaan. Se onneksi tuossa on pientä lumipenkkaa. Ja siihen töksähtänyt. Ei se kyllä kauas ole. Kaiken näköistä voi tapahtua. Se on kyllä ihmeellisen hias on tuo liikkumaan. Muuten kyllä toimii ihan. Onpa sotkun. Pikkunen lovi siihen tuli jo ensin aikana. Joo, tänään onneksi pitänyt. Välipäivä huomenna yritetään jatkaa. Mutta meipäs kerron teille, jos me saa yhteyttä sinne palaaksille, mitä ne sanoo. Mä tietysti soittaa ekana tuonne myyjäliikkeeseen sille koneen myyjälle, mutta epäilenpä, että ei sille ole hirveästi sanottavaa ideaa tosiaan. On sitä kokeilla. Se on aina tämmönen yksittäinen henkilö, joka soittaa tuonne iso valmistaja numeroon ja yrittää siltä saada puhelimen päähän, niin se yllä. No, joskus siltä saa kyllä hyvääkin palvelua. Katsotaan, mitä se leviää. Topi! Mitä näkyy? Mitä näkyy? Mitä?
Niin. Topi eilen pelkäs aika paljon tuota koneen. Hän se tietysti ikinä ole kuullut tuommoista, niin se oli tuolla kammarin viimeisessä nurkassa. Ja pyykki tuon korin taakse meni piiloon. Puitahan se olisi otettava. Joo, sen verran se leivisi tässä nyt aamulla, kun soittelin ensiksi koneen myyjälle ja se tuli ensi viikolla kahtumaan tuota konetta ja kokeilemaan. No, mies kuitenkin kokeili soittaa sinne palaksille suoraan ja sainkin siltä henkilön puhelimeen, joka ties jopa jotain. Niin sanoo, että ei ole mitenkään kuristettu tuota öljyvirtausta tai muita tästä. Minä itse en näistä ymmärrä hirveästi mitään näistä moottoreista. Niin ainut vaihtoehto olisi vaihtaa siihen moottoriin. Eli siinä on nyt 250 kuutioinen. Sanoo, että siinä on sitten vaihtoehdot vaihtaa 200 kuutioinen. Se pyörii jo noin 20% nopeammin. Tässä sitten 160 kuutioinen, että se on jo huomattavasti nopeampi, että siihen se sitten suosittel virtauksen sieltä venttiilin laittamista kanssa, mutta ei siinä nyt, me kokeillaan nyt tällä mennä, en tässä nyt mitään varmaan sinänsä hirmu isova ongelmaa ole. Kokeillaan tuota vielä nostaa vielä vähän jyrkempään kulmaan ja aio kärry tuohon niin lähelle kuin mahdollista. Et se kärriin tekeminen siinä on vähän niinku, tai on se suurin ongelma tuon hitaammin pyörin. Et kasalle tekeminen sillä ei ole mitään merkitystä, kun se tuo kyllä nousuu niin korkealle, että saa ison kasan tehtyä. No, mutta se levisi vähän nyt toistaiseksi sekin asia ja näillä mennään. Niin kuten huomenna, niin varmaan jatketaan tätä hommaa. Näillä näkymin niin kokeilen ottaa vähän erilaista videokuvaa teille tästä puun tekemisestä. Minä luulen, että se päässä oleva kamera olisi kaikkein paras tähän. Näki sitten ainakin sama asia, mitä minäkin näin tässä, kun käytän tätä konetta. Tänään ei ihmeitä uuni on lämpimässä. Pitää vähän ottaa puita ja entä kehata nyt käydä kääntelemään tätä laittoon lämpimään raktoria. Kyllä se varmaan käyntiin lähtisi tällä kylillä, mutta lämmittämättäkin. Huomenna pitää kuitenkin niin laittaa käyntiin siirrellä. Vähän vielä lisää tuohon kärriin puita ja sitten viettu saunalle kipaattava sinne. Sitten kahdataan mitä tehdään seuraavaksi. Tehdäänkö kärriin vai kasalle? Mutta semmoista. Tiistai aamun ja aamupäivän. Kahdellahan. Jossakin vaiheessa jotakin. Varmaan huomenna jos ei. Suunnitelmat perunnu. Eikö hyvää tiistain jatkoa ja viikon jatkoa kahdella. Eikö morjesta.